Jos 70% aikuisväestöstä on ylipainoisia, se on tosi paljon. Mun mielestä meidän ei kuulu hyväksyä semmoista. Tämä meidän ruokajärjestelmän tehtävä niin kuin varmistaa meidän energiansaanti mahdollisimman tehokkaasti ja niin, että me voitaisiin mahdollisimman hyvin. Jos niin kuin sitä tästä koko järjestelmää tarkastelee tästä, niin se valitettavasti sille ei voi antaa hirveän hyvää arvosanaa. 50% hyllytilasta annetaan tuotteille, jotka on siis ihmiselle enemmän tai vähemmän myrkyllisiä, kuten karkki, chipsit, jätski, bisse. Siis ne on tuotteita, mitä ei kuulu ihmisen hirveästi syödä. Et meidän pitäisi voida lähtökohtaisesti hyvin siitä ruoasta, mitä me syödään. No esimerkiksi Suomessa niin 70% kuitenkin aikuisväestöstä on ylipainoisia. 10% on kakkostyypin diabetes. Pelkästään tämä kakkostyypin diabetes, se maksaa melkein 1 miljardi euroa vuodessa. Et kyllähän me niinku kaikki maksetaan, niin kuin me syödään huonosti. Ja tietty osa väestöstä syö erityisen huonosti. Mä ajattelen myös silleen, että jos tämä olisi ratkennut niinku valistustyöllä, niin mä en usko, että me oltaisiin tässä jamassa kuin nyt ollaan. Siis meidän ideahan on siis se, että rakennetaan uusi ruokajärjestelmä. Ostetaan suoraan tuottajalta. Mahdollisimman paljon suoraan tuottajalta, ihan suoraan viljelijältäkin monessa tapauksessa, jolloin niitä välikäsiä ei ole. Silloin myös varmistetaan sen tuotteen tuoreus, koska se toimitetaan meille on demand juuri silloin, kun me tarvitaan sitä. Kotimaisuus on tärkeää, koska halutaan toimia semmoisten kumppaneiden kanssa, kenen kanssa voidaan olla keskusteluyhteydessä ja jotka toimii tässä mahdollisimman lähellä. Ja terveellisyys totta kai tulee sitä kautta, että tässä syödään itse tehtyä tuoreista raaka-aineista valmistettua ruokaa.